Kyllähän on markkinat saatu. Ei ne ole vielä alkanut. On tännäköinen alakka. Tännäköinen alakkaa markkinat. Joo. Kyllä. Haetteko kuvaa? Saatko mennä YouTubeen? Pottukoja. Niin joo. Anna mennä vaan. Etkö sinä joka vuosi tässä? Joo. Kyllä. Mitä sinä myyt teillä kaikki? Vaatteet? Vaatteita. Rokseja. Tuu huomenna kattelee ja kuvaa. Pitäisikö tulla? Tuossa sitä käyvä. Kuvailemassa vähän näitä markkina-alueita. Myyjiä. En tiedä kuulettakaa minua, mutta on märkä keli! On märkä keli! Minä laitan näitä urheiluvideoita nyt, niin aina päivän video. Sama paska. Jokuhan sillä kysyy nyt, että miksi? No siksi kun minä sanon niin! Siksi kun minä sanon! Miksi? Miksi tuossa asfaltilla oksia? Miksi? Joo, sillä oli tosiaan markkinaukko. Markkinat on tulla torilla, niin pitää huomenna käydä niitä markkinoita kuvailemassa vähän ja mikä sillä on meininki, ehkä. Ehkä ja tuota. Tosiaan, niin minä lyön näitä urheilupätkiä aina saman päivän video, että lyhyesti anna niitä sinne sekka, niin ei tarvi erillisiä videoita ruveta värkkeemään nyt. Esimerkiksi tuosta luistelustakin jos nyt erillisen videon rupeaa tekemään, niin sillä nyt ei ole, että se on pelkkä, kun eihän se ole kuin pelkkä sitä saapumista, niin ne on ihan sama lyö, aina pätkä sitä sinne päivän videoon sun muuta tai mitä nyt vittu tekkökkä. Vaikka vettää kättelin samaa vaan, että ei silleen niin väliä. Ja sitten kun minä sali otan mukka, niin minä olen nyt piettänyt, että minä en... Nyt kun minä otan, sitten kun minä salireeni niin, ja Tuomas otan mukka, niin minä olen piettänyt, että en minä sinne kameran tai sen lähde mukaan ottamaan, että se on sama mussutus sitten alakka, että miksi sinä reinaat nuin ja miksi sinä et nosta 100 kiloa penkistä ja sitä peruslässytystä, sitähän se on. Minun reenithän perustuu puhtaasti aerobiseen liikuntaan. En minä halua olla mikään jääkaappipakasti. Jokaisella on ne omat juttunsa. Minun juttu on aerobinen ja kestävyysliikunta. Mutta sekin on vaan, niin se on joidenkin ihmisten niin saatana vaikea älytä. Noin yksinkertainen asia. Mutta mulla kyllä kavereista löytyy niitä jääkaappipakasti miehiä ja löytyy voimannostajia ja näin poispäin, niin minä voin käydä tuossa joku kerta kuvaamassa salilla, niin suottaa nähdä niitä 200 penkkiä ja 300 kyykkyä ja 300 maastavetoja. Tänne on sitten Suomi-Sveitsi. Suomi-Sveitsi-peli ja nyt on haula. Haula ensimmäistä kertaa mukana ja katsotte, että miten se lähtee toimimaan. Siinä on tullut postia. Postia tuossa ja katsotaan. Joo, sinne on tullut näköjään proteiini. Pari proteiinipatukka. Nämä on jo parempia kuin pelkät tuommoiset karkit. Niin. Sitten on hiluja. Muutamia senttiä. Sehän on alkumiljoona. Moroputtu, sun videot on parhaita. Lähetin sulle jo kirjeen, jossa oli GoProta vielä jotain hiluja, mutta tämä kirje unohtuu. On sun fani vieri, mitä tulee hän joskus käymään, niin mennään frisbeekoukkoon. Terveisin Oskariin. Pistin siihen toisen kuoren, pienemmän kuoren, että voi pistää tarroja. Joo. Tarroja Oskarille. Oskarille tarroja, perkele. Sieltähän löytyy sen. Lempeä vadelma. Tulinen karamelli.
Moro Vottu. Päätettiin ostaa sinulle tulisia namuja. Terveisin Kuopion makea ja Jahvetti 90. Joo, se on Kuopion makea ja Jahvetti. Jahvetti sitä Kuopiosta laittanut tota lempetä valeen. Kiitos vaan Makeelle ja Jahvetille ja Viedemän kaverille posteista. Laitetaan kortti tuonne seinälle ja näin poispäin. Hello little pussy. Ciao. It's time again. Pottukoira. Stunt bike. Perkele. No. This is stunttikeinu. Ai vittu. Nyt tuli damaakke vittu. Vittu.